matkustetaan Jamaikalle polttamaan parasta ganjaa. Hypätään lentokoneeseen ja sielläkin poltetaan ganjaa. Ja taustalla soi tietenkin Wiz Khalifa. Hei ganjamaan, hei rastamaan, nytten on kello 4:20 taas vaan. Ja on taas aika rullaa lisää jointteja vaan ja täyttää bongipesää ganjalla. Pistä palamaan, anna mennä vaan, polta lisää budia ganjan ganjamaan. Hei rastamaan, miss meidän väsäri taas hiton ja se grinderi vaan maan. Hirveet mässyt päällä taas rullataan vaan lisää hiton budia, viiskemmi jointteja. 50 grammaa itto pudi pöydällä nytten, vaan smoukataan lisämaan, lisää budia, lisää ganjamaan. Lisää ganjaa, vaan bonginpa, pistä pappa palamaan ja uus bongi rippi vaan taas. Täytyy savustaa, hot, boksataan. Paaviin asti aina pop, poltetaan. Tää on vaan meidän staili. Stoneri life, älä mee kritisoimaan, älä tuu meitä komentaamaan, me ollaan rastamaneja, jahmaan, näin se menee vaan, matkustetaan. Jamaikalle polttamaan parasta ganjaa. Hypätään lentokoneeseen ja sielläkin poltetaan ganjaa. Ja taustalla soi tietenkin Wiz Khalifa ja mystisen sekavaa suku sekä pajafella. Näin se menee vaan, lisää polttaa ganjaa. Nyt kello 4:20, anna hitto mennä vaan. Ei mitään jäljelle jätetä vaan, ei anneta arvoa lisää. Polta kansaa vaan.